Käys! Onko? Tuosta saat, ryöväri, ja tuosta! Perämies Puh, ota tuori! Se näyttää olevan ihan otettu. Kaikki kankalee! Reiva miehet purje! Käysiin! Pähkinä. Muistuttaa jostakin, vaikka en nyt muista mikä se olisi. Taisto! Elana! Ankkuri veteen! Veteen! Miksi olet tunnin äsken jo ne? Jaa. What the fuck? Paljon kultaa! Pasua! Läjittäin hommia! Sitä on suojeltava peruskellämme. Ehkä pitäisi hakea naisi. Hyvä ajatus, peräpuuka! Laitetaan Nate ja viesti käysiin! Ja sen löytäjästä tulee mies. Sillä en osaa lukea. Hae kullasonen. Alice, ei näe. Oi, bo. Kaikki ovat jossain, mutta ei jossain. Missähän se on? Music hits me so hard, makes me say, oh my lord, thank you for blessing me. What am I doing? Eihän tällaista tarvitse, jos ei tarvitse autiosaarelle. Silloin olen eksynyt. Enkä minä edes olen eksynyt. Mitä nyt teen? Kuinka löytäisin itseni? En jaksa enää kauaa. Olen mennyttä. Voi, Puh, löysin karvan. Siinä oli viesti. Sepä pois. Mielenkiintoista, Nasu. Mora. Ristor juuri puhuikin pulloista ja viesteistä juuri puhuikin homoista. Oi voi. What you say? Oh, that you only meant well, 'cause you did. What you say? That it's all for the best. Turva, en jaksa enää. Sinun on kerrottava, missä olen. Haista sinä mursu pas! No niin, olekin. Sitten en tarvitse tätä. Mikä se oli? Osaatko lukea sen, Kani? No vittu mieti.
Tämähän on niin helppoa, että pöllökin osaisi. Voi puhkarhu, tietysti lukisin lappusi, mutta ensin minun olisi opetettu lukea. Hei, tämä muistuttaa jotakin, mutta minä epämuistin sen. What the fuck? No, mitä sinä lukee? Käsialasta päätellen ehkä lobopiasta. Siinä tapauksessa tämä on aivan varmasti resepti pähkinä kerma spermapiirakkaan. On. Hän saattaa olla vaikka kannibaalien vankina. Kannibaaleja ei ole lähelläkään 0,5 hehtaarin metsikköä. Hetkinen. Eihän haita ole 0,5 metrin metsässä. Vuoden aika. Sinne vaan, muiden pervojen sekaan juulimaan. Mitä helvettiä? Vai menikö homolta pupupöksyyn? Hyvät naiset ja herrat, television katselijat, seuraavaksi vuorossa